Moi, nyt tämä on koiran kynnen se leikkausvideo. Niin. Sitten mennään seuraavaan kynteen. Noin. Jaha, sitten. Enää kaikki näköjään liian pitkiä ole. Noin. Tänne nyt. Ei ole valmis vielä. Ei ole valmis vielä. Voit vaikka istua siinä. Noin. Hyvä. Ei ole valmis. Noin. Noin ja noin. Jaha, se on vielä viimeinen kynsi. Sitten katsotaan, onko ne takakynnet missä kunnossa kuosissa. Kyllä näissäkin varmaan jotain lyhennettävää on. Kyllä tää niinku vähän hankala on. Noin. Pitäähän se nyt kattoo, mikä se kynsi on tilanne. Ja. Noin. Katsotaan, onko ne kaikki nyt. Takaa on hyvä. Sitten katsotaan, onko tuo toinen jalka. Noin. Noin. Se on hyvä. No niin, on sitten siinä. Hyvä. Hyvin meni tällä kertaa. Kynnet leikattiin. Moi moi, nähdään seuraavassa videossa.